Hyvää huomenta, YouTubelaiset. Täytyy sanoa, että viikonloppu oli ihan erinomainen, että heti kun töistä pääsin, lähdin käymään Karkkilassa kaverimökillä. Täällä käytiin se vanhempia moikkaamassa, mikä oli ilo nähdä. Sitten käytiin jo sen siskolla, mikä mä en edes tiennyt, että se olevassa, mutta se sisko muisti minut. Sitten käytiin niiden mökillä. Olisin joku pari tuntia ja niin poispäin. Karkkilassa sitten ajoin kanssa takas Helsinkiin ja Karkkila on kaunista seutua. Täytyy sanoa. Ja sielläkin oli jopa mobiilioita. Sitten Vihdiinkin on aika tämmöistä kaunista seutua ajella sinne Vihtiin. Ihan niinku Vihdiinkiä. Siinä on järvimaisema ja siinä on ties mikä maisemaa ja siinä on vaikka mikä. Se on kaunista nähtävää. Sitten lauantaipäivä menikin, kun kävin tässä Sammakissa heti aamusta. Niin. Tuohon moottorille pitkin tuohon Rohjan jälkeen, missä onkin Saukkula Sammakki. Siitä heti ylös ja vasemmalle ja sit oikealle jonnekin Lenninkylää. Käytiin siellä vähän tuoleja ja pöykiä, kävin juhliin. No, sit takaisin sieltä. Siinä menikä pari tuntia autorakissa. Sitten oli ne kädinjuhlat. Kaikki oli hyvää, ruoat kaikki oli aivan erinomaista. Nyt on ikällänikin tossa jääkaapissa. Vois tänään syödäkin. Sitten on tietenkin no sit lähdin ajelemaan eilen illalla vielä. Siis jossain 9 aikaa. Kävin eka tossa Pakilassa kun lähdin, niin käynkin tuolla Tammistossa, siitä mentiin Ilolaan. Siellä kähtiin käymään Koivukylässä. Siitä Konkylan kautta Herttoniemen. Mut tietääks joku, että miksi Konkylassa oli ihan perkuleesti poliiseita? Ainakin 10 poliisiautoa ja 3 MP-poliisia ja ties kuinka paljon poliiseja oli jalkaisin ja ne esti yhteen katuun pääsyn. Ja se mikä siellä oli. Sitten koitin kävi Herttoniemessä, käytiin vähän Laajasalossa ajelemassa. Sieltä mentiin mitenkä me itse asiassa menkin se? Niin kävimme Herttoniemen rannassakin siinä välissä. Ennen Laajasaloa. Niin me tultiin takas Pakilaassa käymään. Ja sit mä kävin viemässä kaverin Pakilaa. Et saisi ikätty vähän käydä ajella. Ei Pakilaa vaan sinne Ilolaan. Mut sit menisin mennä ABC Ilolan, eli Ilolan ABClle kahville, mut se olikin jo kiinni. Kello oli jo 2 yöllä. Sitten kun me tässä mentiin miksi Ruksin ABCllä eli ruskea sanana tossa sellillä oli ihan mielettömästi amisautoja. Oliko se joku amismiikki tai joku vastaava? Ihan semmosia hienoja amiskyppisiä autoja. Oli se yksi mopoauto. Ja siitä vaan sit takas Pasilaan, kun oli siellä siinä käynyt. No ei se mikään. Näihin tunnelmiin ja kuviin tällä kertaa. Ja nyt on sunnuntaipäivä ja enköhän mä kohta lähde taas ajelemaan ajankuluksi. Vähän takaillaan ja sit lähdetään ajelemaan tässä mopolla. Mutta see you!